Hyvää iltaa. Jääkiekon SM-liigan piste- ja maalipörssiin kärjessä viihtynyt Helsingin IFK:n Toni Salmelainen nousi otsikoihin HPK-IFK-ottelussa muista kuin urheilullisista syistä. Puoli minuuttia HPK:n Petteri Virtasen 2-1 johtomaalin jälkeen IFK:n kultakypärä Toni Salmelainen polttaa päreensä saamastaan 2-minuuttisesta. Päätuomari Jyri Rönn vihelsi suunsoitosta päälle kympin ja ottelurangaistuksen. Pukuhuone käytävässä pikku Buffalo paiskaa roskakorin suoraan joukkueensa bussikuskin päähän. Verta valuu ja vasta nyt Salmelainen tajuaa erheensä. Nyt bussikuski itse lohduttaa Salmelaista antamalla vahingon anteeksi. Bussikuski vietiin sairaalaan pitkä tikki otsassa ja SM-liigan kurinpitäjä joutuu ottamaan Salmelaisen tekoon kantaa.